Lähes pidätettiin autosta löytyneen asekaltaisen esineen vuoksi, ja koko tilanne muuttui sekunneissa pelottavaksi painajaiseksi. Puhdistin istuimia käsipölynimurilla myöhään yöllä, kun kaupunki oli hiljainen ja katukadot tyhjän tyyliset. Se näytti kaukaa täysin aseen kaltaiselta pitkällä putkellaan, joka ulottui varjojen läpi kuin uhkaava viesti. Toimitussovellus soi äkillisesti puhelimessa, joten hyppäsin ajopaikalle laittamatta imuria pois, koska halusin vain toimittaa ruoka nopeasti ja päästä kotiin turvaan. Ajoin ruokaa toistamaan alueelle, joka tuntui minusta turvattomalta jo valmiiksi pimeyden vuoksi. Poliisi pysäytti minut, koska en pysähtynyt täysin risteyksessä, vaikka olin yrittänyt olla niin varovainen kuin mahdollista. Olin jo hermostunut vähemmistöön kuuluvana myöhään yöllä tällä alueella, ja sydämeni hakkasi rinnassani kovaa pelosta. Virkailija pyysi ajokorttia, ja imuri paljastui matkalaukun siirtyessä sivuistuimelta juuri silloin, kun valo osui siihen. Se näytti pimeässä autossa kauhistuttavan aidolta aseelta, ja minun vatsani kouristui pelosta. Poliisi huusi minulle nostamaan kädet ylös välittömästi. Ääni oli terävä ja uhkaava. Hän käskeni ulos autosta, kun kumppani juoksi perään, aseen valmiina. Huusin, että kyseessä oli vain imuri, ja selitin rauhallisesti tilanteen, vaikka ääneni vapisi pelosta. Annoin heille luvan tarkistaa koko auton tarvittaessa, koska tiesin, etten voinut muuta tehdä kuin luottaa totuuteen. Kumppani vilkaisi esineen istuimella ja alkoi hymyillä hitaasti, kun hän ymmärsi virheen. Sisävalot syttyivät kirkkaaksi ja aseettomuus tuli selväksi välittömästi. Jännitys purkautui ilmassa kuin räjähdyksen jälkeen. Ensimmäinen poliisi päästi minut vain varoituksella täydellisen pysähdyksen puutteesta, mutta hänen kasvoiltaan näkyi helpotusta ja häpeää samanaikaisesti. Hän vaikutti helpottuneelta, mutta edelleen jännittyneeltä vuoron loppuessa, kun hän katsoi minua silmiin kysyen anteeksi. Oletko koskaan ollut tilanteessa, jossa sinua epäiltiin väärin ja pelkäsit omia elämääsi?